Ja seuraava biisi on omistettu Markus Grönholmille ja Timo Rautiaiselle, jota kertoo niiden epoinnisesta rallikisasta jossain päin maailmaa. Sörvälastumiskyöntö on aika ahtakö pistää minäkään yleensä tulla. Se on vanhahko biisi, nimeltään Found Missing. Yeah.
Jos ihan sekunnin tauko, kun palkin saa vettä. Seuraava on uusi biisi, joka soittiin livenä ensimmäistä kertaa toisessa päivänä ja se meni aivan päin vittua, mutta toisaalta tämä kertaa eri juttu kyseessä. Yes.